No niin, elikkä terve kaikille. Ja nyt niinku kuvasta näkyy ja otsikosta, niin sen heräteostoksen, niin tällainen käppäri. Ja ostin siis Torskalta, minkä tsekkaa Torskan kanava, linkki deskis. Ostin Torskalta siis käsitakajarru kahvan, eli käppärin tällaisen setin niinku tolle rumpujarrulle. Ja maksoin tästä, en nyt kerro paljon maksoin, mutta niinku ihan hyvä hinta tällaisen, että ei tarvitse itse tehdä mitään, että tämä menee suoraan kiinni. Niin mitä nyt siis on? Tässä on tää kahva, tai sitä Moposportista, varmaan joku halvin kytkin kahva ja tällainen. Sitten täällä on nää adapteripalikat, pari kolme mutteria ja sitten adapteripalikat, mitkä menee saa tuohon swingiin tai tuohon. Toisaalta nyt on vaan toiselle puolelle, mutta siis tonne kiinni. Sitten on tällainen. Täällä on tällainen adapteripalikka kans. Ja sitten tässä on tää, onks tää nyt PUG Speed Fighter 2 vai minkä tää wire. Niin se laitetaan sit tuolta tulevan, että se menee tuosta mankista silleen hyvin. Tosiaan tää kahva tulee niinku tähän kytkimen. Mä en nyt ennen vielä tätä paikkaa silleen kattonut, mut jotenkin tolleen tohon jotenkin se tulee. Ja voin sanoa, että tulee tosi hieno. Mä nyt yritän kuvata vähän asennukset videoja tälle, että miten tää laitetaan. Ja niinku jengi näkee, niin mitä uutta on tullut mankiin. Nyt on tullut tällainen etuvalon lippa. Tuli tähän ja ketty pitäisi nyt lyhentää, että kiinni se nyt on vähän jäänyt. Sitten ton MG-kopalla on ihan vaan ulkonäön takia kiinni, että näkee vähän miltä se näyttää. Ja tällä omasta mielestä tulossa tosi hieno. Nyt kun saadaan tää käppäri vielä kiinni, niin ai. Joo. Mä aloin nyt vaikka asentelemaan kytkin kahvaa aika tohon, että tehdään tähän vähän tilaa ja laitetaan, että mä kuvaan sitä teille. Että palaillaan kohta asialle. No niin tosiaan nyt mä oon vähän mallannut paikkaa, siirin vähän tätä peiliä, että tän saisi hyvin tähän, niin tosiaan nyt se on niinku, se nyt pysyy tosi itekseen, kun tässä tulee tää johto tai tää pitää siinä kiinni, mut mä katson nyt se on mun mielestä ihan hyvin tossa, se niinku fittaa tossa hyvin, on mun mielestä silleen hyvässä paikassa, että kun sä tässä niinku veät, niin sä pystyt tosta niinku just käyttää ja sitten kahden sormellakin, jos kytkin käytä. Niin. Se on mun mielestä tässä ihan jees, että laitetaan tästä nyt kiristää nää kaksi. Tosta noi laitetaan tähän kiinni ja sitten kiristää ja katsotaan mikä se on. Ja sitten otetaan tällaista vaijeria seuraavaksi. Eli mä laitan toinen kamera nyt jokin hyvää paikkaa, niin saa vähän kuvaa, että mitä näyttää sitä. No, se tulee hyvä. Jees. Eli mä toivon, että näette nyt jotain, niin tää on nyt tässä hyvä. Oikein mintti tässä, ite liikeen tätä paikkaa. Tää on ihan nice. Wirekin pääsee tosta hyvin varmaan. Ja tää tarvitaan kiristykseen, niin on tää 8-millinen tällään avain. Niin kiristää tää nyt. Mä laitan täältä tuon kohta lähempää, niin tästä menee. Näytäis lähempää teille. Otas tää zoomi pois, noin. Elikkä nyt on kiristetty tää tähän tää käppäri, niinku näette. Ja se on nyt siellä. Ja nyt nextiin aletaan laittaa tätä vaijeria sitten. Kierritään se jotenkin hyvin tuolta mankin ympäriltä, että saa se silleen järkevästi tonne puolelle. Ja hyvältä näyttää. Tää näyttää nyt just tällä stunttipyörällä, kun saadaan toi käsitakajarru, niin ai et. Joo, palataan asialle kohta, kun mä oon sanonut ton vaijerin. Mä nyt en sit varmaan kuvaa, kun toi pitää vetää aika, toi aika pitkä, niin se pitää saada aika monesta reitistä niin laittaa. Palataan sit, kun mä näytän sit, mitä kautta mä laitan ton vaijerin, niin palataan sit. Yes. No niin tosiaan nyt ollaan pitkään aikaa myöhemmin. Sori, mä nyt on vähän niinku pari viikkoa myöhemmin tosta viime klipistä. Mut siis nyt niinku jengi näkee, niin nyt on tullut ketjut kiinni tähän mankimopoon. Nää pitää vielä kiristää, että nyt tälleen lähdetään ajaa. Niin mä näytän tässä videossa, että miten kans kiristää ketjut, jos joku ei osaa. Ja sitten sain yöltä tyypiltä, niin tällaisen Racing CD:in. Niinku jengi näkee, niin tän pitäisi olla ihan helvetin hyvä ja tää nyt on sininen, mä laitan sen piiloon tonne, ettei se näy, mut tää on nyt tää kiinni, Racing CDI, niin katsotaan vaikuttaako tää mitenkään niinku ajamiseen. Ja venttiilit säädettiin äsken ja nyt nuo ketjut on kiinni, mä kiristän seuraava ja otan ton CDI jotenkin hyvin kiinni. Niin sitten pitäisi toimia ja käppäri ei nyt vielä kiinni hyvin, tää on vielä tällä samalla kuin viime kerran. Mä en jaksanut tätä vaan nyt se alkaa säätää, se on vielä tuolta tolleen kiinni se jo noissa adaptereissa, ne adapterit on täällä. Niin
pitäis nää laittaa. Ja sitten tässä videossa mä laitan kans öljyt tähän mankiin. Eli Castrolin 10V44 tahti Power 1 öljyt. Laitan nekin tuohon mankiin kiinni. Mä vain varmaan kevään kyllä vielä uudet öljyt, koska tää ulkoa nyt on vielä tällään luminen sää, niin en mä ehkä vielä viitin tohon asti, tai siis mä laitan nyt ne öljyt, mä vaihdan kyllä kevään uudet, mut joo, jos mä tarvitsin bensaa tankkiin, niin voitais testata, että manki lähteeks tää vielä käyntiin pitkän talviunin jälkeen. Tässä videossa voitais testata kans sitä, et olkaa kuulolia. Nyt mä löystin tota tän akselin, mikä menee täältä renkaan. Niinku renkaan keskiön läpi, kun tähän pitää löystää aina, jos sä kiristät ketjun, niin tää on nyt silleen vähän löysetty. Niin ainoa mitä sä tarvit niinku ketjujen kiristämiseen on tota tällaisen 14mm lenkkiavaimen. Se voi olla ihan tällään lenkki, tässä voi olla sellainen ihan lenkkiavain. Ja sitten 10mm tällaisen avaimen. Tässä plus nelosessa on silleen perseestä, että kiristää, kun tää on tolleen tuolla tolleen kiittää tuolla niinku ihan perseestä, niin tällaisella on paras mun mielestä kiristää nää ketjut tai se plus nelosella. Niin. Eli tähän kiristetään niinku tätä ekaa pulttia tai mikä tässä nyt tässä niinku vasemmalla puolella on tää, niin tätä pulttia kiristätte. Tätä ei tarvitse melkein, mä en ole aika ikinä kiristänyt tätä toista, mut tätä vasenta tätä pulttia kiristetään koko ajan silleen, että nuo ketjut alkaa kiristyy. Siis tästä vaan aletaan kirraa. Okay, mä nyt kiristän tän, tää on niin helvetin perseä, jos tuolla toisellakin puolella kiristään, niin palataan tota asialle kohta, niin mä kiristän tän, mä oon sattuu polveekin, kun sä tutin sen lasketterus, niin mä palaan kohta asiaa. Joo, jees. No niin nyt pienen kiristelyn jälkeen, niin nythän nää alkaa olemaan niinku, nää heiluu vielä sen pari senttiä, kun mä kiristän vielä toi akseli, nää kiristyy vielä vähän, niin tää on ehkä mun mielestä hyvä kireys. Ja nyt nää alkaa olemaan, mun pitää vielä tuolta toiselta puolelta kiristää tätä. Mut nyt te niinku näette, niin tota on nyt kiristetty niinku tonne päin. Aika paljonkin, niin tolleen ne vaan kiristät vaan tätä vasemman puolista mutteri koko ajan kiremmälle ja kiremmälle 10mm avaimella, niin sit sä alat saamaan niitä tosiaan. Mä teen vielä toiselta puolelta tolleen samalle, että se on tolleen samassa kohdassa tälle, että sit on rengas suorassa ja kaikki on hyvin. No niin, tosiaan nyt on ketjut kiinni ja kiristin vielä, tai muistakaa jengi muuten sit se, ite en aluks muistanut, sit mä oon ihmettänyt, kun lähti ketjut, kun mä yritin jotain tehdä. Niin muistakaa kiristää sen jälkeen, kun ootte kiristänyt tän akselin, niin muistakaa kiristää vielä nää kiristimet tästä niin kirjalle, kun ne menee. Nää ei sitten niin kiristä ketjua yhtään, ne kiristää vaan nää kiristimet kirjalle. Muistakaa tää kiristää vielä kirjalle sen jälkeen, kun tää akseli on kirjalle. Mut nyt tota, nää on hyvät. Tässä on tällainen pien väli, pystyy, että nää nyt ei ihan tiukalo, että tässä on tällainen pien väli ja tota, on hyvä. Kyllä näin silleen kireellä pitää olla. Nyt seuraavaksi mitä mä teen, niin mä laitan varmaan tätä öljyä. Seuraavaksi tää manki. Mä nyt en, mulla ei bensaa nyt ole. Pitäis saa bensaa, jos tän käyntiin haluis. Mutta toki käännetään tuo toisinpäin, tuolla on se korkki, millä sen saa. Ja mä näytän sitten teille, miten se menee. Mut kyllä tää tästä alkaa valmistautua niinku 5x5. Näissä mankeissahan on toivottavasti näette jotenkin. Niin, tossa tää korkki, niin tää pitää siis avata. Tästä tää nyt on mulla aina ollut aika tiukas, niin mä vedän tällaisella pihillä ton tosta openaan kädet. Noin. Sitten otatte tän, se on niinku tällä puolella, missä on putki, niin otatte tän korkin tästä veks. Näin. Ja nythän mulla näkyy tässä niinku näette, niin tää on ihan tyhjä, koska ei täällä ole öljyä, niin aletaan laittaa. Eli keuliessaan se pitää olla vähän yli ton rajan vielä, koska sä keulit, niin sit öljy pitää niinku se moottori menee niinku silleen ylös, tai silleen, että se menee alas, niin pitää olla, en mä nyt ole selittää, mutta se pitää vähän olla yli ton rajan vielä. Niin aletaan laittaa, ja tota kastrollit on tossa, niin aletaan laittaa öljyn koneeseen. Yeah.
Ei saatana mun polvi. Ah. Ai vittu. Toi muuten sattui ihan saatanas.